Morjesta taas kaikille meikälännös Datsle ja täällä mun seurassa on Meme ja tehdään Pleikkarilta tämmönen MP2-video, että vetää Atsassa täällä Superman Lobbies EP1. Mä hostailen nyt näitä, että voitte sitten kysyä, että haluatteko tämmöisiä lobbyja tosiaan Pleikkarilla pelaa, niin kuin näette tuolta sivuna. Ja Meme sanon morjesta. No moro. Mitä vittua? Juu, ja tosiaan. Let's go. Mehän ollaan sitten amatöörejä. Joo, mä... Tai siis minä olen amatööri. En ole koskaan entriksattanut, no ei vaan. Kyllä mä olen. No, menee kyllä timing ihan... No, sitten nyt se menee tonne se haareen väliin suurin piirtein. Jos mä näin oikein tosta mun ruudusta. Ihan oikeesti. Tää alkaa jo nyt osua lähellä. Ja tosiaan, me tehdään tää eri mapeissa sitten. Tehdäänkö me niinku... Terminaali ja rusti vois olla yhdessä. No ei rusti oo kyllä perusmappi triksottaamiseen. No on se nyt aika lailla nykyään. No joo, no. Ehkä 1.4 tossa priva montakin siellä, mutta... Tää on vaan tosiaan tämmönen pikkuvideo, että näyttää kun me pelataan vaan Supermanissa ja yrittää hitata jotain paskaa. Kyllä. Elikkä joo. Mistä me saatiin tää idea tehdä tää video, mutta... Me keksittiin päivällä, että vois kuvaa. Jotain ihan paskaa. Mietin, jotain pitäis varmaan... Ajoitukset menee kyllä ihan perseelle. Jotain pitäis tällekin kanavalle tehdä, niin tehdään nyt tämmönen video sitten. Monesko kanava toi jo? Oho. Puhutaan nyt jauhita. Tässä. Mä teen varmaan sitten erikseen live-kommentoida niistä mun kanavista, että... Nää. Tylsä aihe, että kuinka monta kanavaa teen. Ei, ajoitukset menee ihan perseelle. Mulla on 0 lipasta. No osaavat tehdä ne lippaat uudestaan sille Clash-jutulle. Niin, mut sit mä haluaisin lataa. No ihan sama. Menee nyt vähän paremmin, kun tietää nyt missä se on. Ei perkele, nyt ei tuu mitään. Okei. Okay. Oisko täällä toi unlimited? Meidän varmaan pitäisi tehdä silleen tää video, että... niin... Vaikka tänään monta osaa. Ja vedetään eri mappeja. Sillä tässäkin nyt tulee kestää semmin kauan, kun jompikumpi meistä osuu tämä. Minä sain hitmarkin. Sä sait hitmarkin. Mä sain hitmarkin. Haistappahan nyt paska. Minähän sitten päätin hitata ihan vitun rumana. Okei, mennään toinen rundi mappiin vaan. Mutta E-beste oli kielletty, jos et kuulu. En kuulu, hei. Niin. Kyllä mulla on korvat tässä. Heti aletaan selittämään, ettei kuulu, kun veti E-bellä. Ei kyllä yhtään. Se oli kyllä ihan leikki. Ei, aina, no kumminkin. Ei kyllä tänään onnistu mikään yhtä. No ei mulla onnistunut mikään peli tänään, ehkä CS. Just ei. Hei, teleporttaaks nyt sinne?
Näitä se CS tulee sitten kun... Perkele. CS tulee sitten kun... Uusi kone on... Meikäläisellä sitten tulee CS-videoita. Vittikö linkata mun kanavan descriptioniin? Please. No se nää sitten. Hei, oisko... Jos sulla on aikaa teleportata mut sinne. Ai jaa, niin sä oot muuten ollut koko rundi taas yksisään jossakin. Mä oon täällä forever alone. Joo. Saa selvästikin syrjitä, sitten nyt mä just hittaan varmaan. Mä en enää itse jaksa koittaa mitään hienoa. Nyt lähtee yritys olla yksin. Aha, älä sippu. Tää menee luokkaan vittu, kun ei onnistu tänään mikään. Ehkä just joku jauhaminen. Tää menee luokkaan, meikä hittaa nyt. Ollaan kuvattu sen about 6 minuuttia, elikkä... Mä en oo vielä pistänyt sitä, että mä voin kuvata yli 15 minuuttia. Elikkä tästä videosta saa maksimissaan tulla 15 minuuttia, ihan tasa 15 minuuttia. Miksi mä en enää osais vetää... 360. Ei kun mä ihmettelen, miksi mä en enää osaa vetää... Aha, no ei mitään. Ja kun ihmettelet, mihinkä mulla luot se position nappi, katos, se glitsas hetkeksi pois. Mut? Mäkään en tiedä. Hashtag nyt onnistuu muuten. Hyi vi. Tää menee siihen luokkaan, että hyi. Alright, mut joo, tosiaan meikäläinen oli... Mikä se mun nimi edes oli? Niin, Datsle. Ja meme ja ensi video on morjensta.